Aivan, no toikin on ihan kätsy. Tää on aika kiva tää. Was it something I did or something I said that felt unfair? Please tell me, my love, what made you pull away, away from me? I need to know if there's a way to save us. You know deep inside I'm just like you. Turvaistuimet. Sikellä se rata. Eikö se ole kaikki? Mä nyt päästä alkuun jo, kun se kotiin pääsit laitokselle. Niin.